Tänään me tehdään yksi maailman tavoin kreatiivi ja tuossa on Oppu mukana. Moikka Oppu. Moi. Moi. Tehdään vaikka, en mä tiedä, heitä vaikka kas. Tehdään nopea. Tehdään nopeasti. Tehdään nopea video. Nopea. Oppu voi katsoa kotona sit sen videon. Nyt niin speedrun. Meillä on molemmilla 100. Oikeesti. Missä meidän ollaan? Ja mikä meidän tyyppi on? Missä ihmeessä meidän tyyppi? Nyt meidän tyyppi näyttää. Eihän sitä näy. Meidän tyyppihän ei näy. Apua, siinä on meille Bell. Otetaan kello. Tehdään silleen, että tilaa Jose kanava. Tilaa se kanava. Tää on ihan jollain. Eli tilaa se kanava. No, ehkä menee 3 sekuntia. Virta on vähissä. Näettekö se? 10 Joo, tilaa kanava. Miltä toi Minecraftin vesi näyttää? Miksi ne blokit on tullut asia? Kato, tää on mulla on yhden pätkiä, kattokaa. Kattokaa Minecraftia. Ei tää näytä kyllä Minecraftia. Mut tilaa se kanava. Joo, tää oli mun video. Noniin, pitää äkkiä tehdä. Painakaa se tilaa kanava. Se tulee tosta löytyy tuolta alhaalta. Tänne maailman nimi oli vaan Kaas. Mut joo, käykää tilaa.